Nyt en tiedä, millä teemalla te olette markkinoineet tätä Israel-teemalla vai sitten Jumalan palveluksena, niin kuin teidän nettiohjelmassanne oli. Mutta ihan lyhyesti mä käsittelen tuota Israelin nykytilannetta, sillä se on tällä hetkellä, jos mä sanoisin, että Israelin nykyhistorian huolestuttavin, siis tuon nykyisen itsenäisen historian huolestuttavin tilanne on tällä hetkellä Israelissa. Ja nyt me sodatetetään pois, joista Israel selviää aina, sillä itse Herra Sebaot, sotajoukkojen Jumala, on ollut heidän kanssaan. Mutta ovatko he nyt sitten ajautumassa sellaiseen tilanteeseen, jonka ovat itse aiheuttaneet jälleen kerran? Ja sitä minä pahoin pelkään. Olen seurannut näitä asioita jo 30 vuotta tiivisti ja todellakin pitänyt tuhansia puheita, saarnoja ja keskustelufoorumeita näistä asioista. Ja minun täytyy valitettavasti sanoa, että tämä tilanne on tällä hetkellä äärimmäisen huolestuttava. Kuten tiedämme, siellä on käyty vaaleja tuon tuostakin. Pari vuoden, kahden ja puolen vuoden aikana tehtiin 4 vaalit käyty. Ja nyt sitten vihdoin ja viimein oppositio onnistui tavoitteessaan, toki Yhdysvaltojen avulla, syrjäyttämään pitkäaikaisen pääministeri Netanyahun. Ja 2 kalifia nousi sitten 1 kalifin paikalle. Toki valitettavasti myöskin ilman kalifin tehtävän vaadittavia edellytyksiä, mutta haluan päästä sinne kukoksi tunkiolle, näyttää nyt jo vastaavan. Israelissa on hallituksia ollut jo, tai taitaa olla jo 19, tai varmaan muista, mutta kuitenkin siellä on ollut toimivia enemmistöhallituksia, mutta siellä on ollut myös toimivia vähemmistöhallituksia, mutta ei milloinkaan tällaista. Enkä olisi milloinkaan uskonut, että tällainen on edes mahdollista, sillä niukimmalla mahdollisella enemmistöllä 61 vastaan 59 hallitus tällä hetkellä toimii. Ja oman sisäisen hierarkiansa ja järjestäytymisensä voimin se toimii vieläkin kapeammalla marginaalilla, sillä tuossa hallituksessa on mukana 4 arabikansanedustajaa, Israelin kansalaisia, toki Kulot Ram-puolueeseen, joka on suoraan yhteydessä muslimiveljeskuntaan, eli Egyptissä jo laittomaksi julistettuun ja Gazassa Hamasin nimellä toimivaan järjestöön, jonka peruskirjaa he myöskin noudattavat, pyrkivät noudattamaan mahdollisuuksiensa mukaan, eli juutalaisvaltion hävittäminen ja islamilaisen valtion perustaminen sen tilalle. He pidävät käytännössä panttivankeinaan hallitusta, sillä jos he kieltäytyvät äänestämästä hallituksen esitysten mukaan, hallitus kaatuu. Ja siksi he ovat saaneet läpi kaiken, mitä ovat tähän asti halunneetkin, joka on todella, todella Israelin toiminnallisen toiminnan kannalta äärimmäisen vakava asia. Se on heijastunut jo useaan otteeseen tämän kuluneen kesän aikana. Ja hallitus on koko lailla kykenemätön tekemään mitään sellaisia päätöksiä, joita ei nämä arabipuolueet hyväksyisi. Ja he pitävät suoraan yhteyttä Länsirannan Mahmud Abbasin, siis palestinaisen hallintoon. Ja tavoitteena on jakaa Jerusalem aluksi, jakaa Jerusalem, ottaa koko länsiranta haltuun ja sen jälkeen sitten vähitellen hivuttautua kohti heidän perimmäisiä tavoitteitaan, jonka taisin jo mainitakin. Tämä on kuitenkin jotakin sellaista, jota milloinkaan aikaisemmin ei ole tapahtunut ja soisin, ettei milloinkaan tulevaisuudessa tapahtuisikaan. Se on vain yksi osa tätä kokonaisuutta, mutta haluan painottaa teille jokaiselle, muistakaa tuota maata, kansaa, hallitusta rukouksessanne, että ne ottaisivat järkikullan kouransa, lähtisivät seuraamaan, mitä Raamattu asioista mainitsee, sillä Raamattu ei sano,
että alue kuuluu myös palestinalaishallinnolle, eli sinne täytyisi perustaa valtio nimeltä Palestiina. Ja vielä vähemmissä mainitsi, että Jerusalem tulisi jakaa kahden valtion pääkaupungiksi. No, minkäs sille voi, kun ovat ennenkin vuosisatojen aikana hakaneet päätä seinään ja tekevät sitä jälleen. Nyt ajankohta on nyt vain äärimmäisen huolestuttava. Mutta toisaalta se antaa meille myös selkeän varmuuden siitä, että Raamatun profetiat, vielä täyttymättömätkin profetiat, tulevat yhtä tarkasti toteutumaan kuin kaikki tähän asti. Mun viestini on teille tämän Israel-asian puhteessa, että muistakaa rukouksissanne, puhukaa Israelista oikealla nimillä, siunatkaa, älkää kirotko, rukoilkaa Jerusalemin rauhan puolesta, sillä se on Jumalan mieleinen rukous. Jerusalem, tuo kaupunki, jonka ei pitäisi olla mitenkään merkittävä kaupunki, jos ajatellaan sen kaupunkistatusta. Eihän sitä voi verrata jonnekin New Yorkiin, Pariisiin, Lontooseen, Tokioon, Moskovaan, näihin jättikaupunkeihin, jotka ovat samalla poliittisen ja rahamaailman ja monen muun vaikutusvaltaisen asian tällaisia keskittymiä. Jerusalem on tuolla 700-800 metriä merenpinnan yläpuolella. Ei sillä ole omaa satamaa, huonot kulkuyhteydet, siis periaatteessa huonot kulkuyhteydet. Oma pikkuinen lentokenttä siviilikoneita varten. Eihän sen sijaintinsa puolesta pitäisi olla yhtään mitään. Ei se ole mikään rahamaailman keskus, jos jota kautta pörssit sitten nousivat tai kaatuvat ja valuuttoja ja arvopapereita myydään pitkinä poikin. Ei älkuunkaan. Mutta miksi Jerusalem on kuitenkin niin äärettömän tärkeä, että sen merkitys kolmelle uskonnolle on jotakin aivan ainutlaatuista. Se on ennen muuta tärkeä kaupunki siksi, että se on ainoa paikka koko tämän maapallomme, tämän teluksemme pinnalla, johon maailmankaikkeuden luoja on asettanut oman pyhän nimensä asumaan ikuisiksi ajoiksi. Se on tärkeä siksi, että tuossa kaupungissa sovitettiin koko ihmiskunnan synnit 2000 vuotta sitten. Ja se on tärkeä siksi, että ihmiskunnan syntien sovittaja on luvannut palata vielä kerran fyysisesti takaisin täsmälleen tuon saman kaupunkiin. Ja perustaa 1000 vuotta kestävän rauhan valtakunnan rauhallisen ajan, jossa ei enää sielunvieloiselle ole sijaa. Siis tuon kaupungin merkitys ei ole fyysinen, vaan hengellinen. Siksi kolme uskontoa, kaksi suurta ja yksi pieni, juutalaisuus on hyvin mitättömän pieni uskonto, tavattoman tärkeä kuitenkin. Siksi niille kaikille tuo kaupunki on pyhä. Paitsi, että nyt tuohon islamilaiseen perinnepyhyyteen on tullut halkeama. Oikein sellainen kunnon särö. Ja se tapahtui viime pääsiäisenä vain puoli vuotta sitten, jolloin islamin syntysijoilta Saudi-Arabiasta, joka on sunnalaisen islamin tällainen kehto, wahhabilaisen ääriuskonnon tiennäyttäjä, ja joka on vuosikymmenet pitänyt Israelia tällaisena islamin pyhien paikkojen miehittäjän, yhtäkkiä on kääntänyt kelkkansa ja ilmoittanut toki heidän kuningaskuntansa ja uskonnollisen papistonsa hyväksymän, että Jerusalem ei ole islamille tärkeä paikka ollenkaan. Palestiinalaiset, Jordania ja Turkki ja Iran pitävät aivan vääristä syistä Jerusalemia tärkeänä islamille. Ei se ole sitä, sanovat nyt saudi-oppineet ja joiden
sanoma heijastuu kaikkialle islamilaisen maailmaan. He toteavat, että Mekka on heille tärkeä kaupunki, jossa on heidän pyhiinvaelluspaikkansa, ja profeetan hautapaikka Medina. Ne ovat heille tärkeitä. Ei Jerusalem, se kuuluu juutalaisille. Jos joku olisi minulle sanonut 5 vuotta sitten, että näin tulee käymään, mä sanoin, että älä unta näin. Ei se ole mahdollista. Mutta näin vain on. Ja tähän liittyy tavattoman suuria myös eskatologisia näköaloja. Ne liittyy jopa niinkin kauas vielä tulevaisuuteen kuin tulevaan Gogin sotaan, nämä lausumat. Ja ne ovat oikeastaan heijastumia 2500 vuotta sitten profeetta Hesekielin antamista profetioista. Ja me olemme näkemässä näiden täyttyvän tai asettuvan kohdilleen myös tuon noiden Saudi-Arabian liittolaisvaltioiden, eli Persianlahden arabivaltioiden, Kuwait, Qatar, Bahrain, Saudi, Oman ja emiraatit, niiden kohdalla. On jotenkin jännittävää seurata tapahtumien kehitystä, jotka todellakin Jumala on säätänyt jo niinkin kauan kuin 2500 vuotta sitten, ja me näemme tämä sukupolvi, me näemme kirkkaasti näiden asettuvan kohdilleen. Täytyy nyt vissiin vähän käsitellä tätä vielä, vaikka mä aloitin kerran tämän, mutta te tulitte kysymään mutta sitten jälkeenpäin näistä asioista. Nimittäin nämä 5 valtiota, jotka mainitsin äsken, ne ovat muodostaneet 10 vuotta sitten tällaisen Persian lahden yhteistyöelimen, jossa ne ovat liittoutuneet kaupallisesti, poliittisesti ja sotilaallisesti. Kooneet kaikki voimansa, ajatuksensa ja varansa yhteen, koska ne pelkäävät Irania. Ne pelkäävät Irania siksi, että nämä valtiot ovat sunnalaisia ja Iran on siialainen, siia-islamia tunnustava valtio, joka uskontomallinsa mukaan on velvollinen käännyttämään sunnit, jotka ovat heille vääräuskoisia, käännyttämään ne oikean siialaiseen uskoon. Ja Iran on 3 kertaa suurempi sekä väestöltään poliittisesti ja sotilaallisesti kuin nämä kaikki valtiot yhteensä. Siksi nämä ovat liittoutuneet yhteen ja ovat kääntyneet Israelin puoleen liittoutumaan diplomaattisesti Israelin kanssa. Ja noin, sanoisinko, mutkan kautta myös antaneet mahdollisuuden Israelille käyttää heidän tukikohtiaan, jos juutalaisvaltiolla sattuisi olemaan aihetta vaikka pommittaa Iranin ydinlaitoksen. Tällaisia näköaloja ei kukaan olisi uskonut vielä mahdolliseksi vaikkapa 5 vuotta sitten. 10 vuotta sitten, kun aloin kirjoittaa tuota kirjaa, niin minä käskin sinua Vogue. Otin nämä valtiot sieltä Hesekielin 38 jakeista 12-13, jossa ne mainitaan puuttuvan täältä Vogin sotajoukkojen listalla. Puhutaan Saaba, Deedan, Tarsiin, kauppiaat ja heidän nuoret jalopeuransa, jotka etnisesti liitetään juuri näihin valtioihin. He puuttuvat tuolta Vogin hyökkääjien listalta, ovat irtautuneet siitä tavallaan sivusta katsojiksi. Ja näistä Hesekiel on kirjoittanut meille 2500 vuotta sitten, ja me olemme näkemässä tämän profetian jo toteutuneen, melkein voisi sanoa, kaikilta osilta. Jumalan sana on äärimmäisen tarkka, jopa kiusallisen tarkka toteutumiselta. On joskus hyvin jännittävää seurata, mitä tuolla maailmalla tapahtuu, täällä Lähi-idässä ja Keski-idässä, ja etsiä sitten konteksteja, yhtäläisyyksiä, miten kirjoitukset asioista mainitsin. Tämä vain Iran tällaisena suurena lopun aikojen skenaariona, sellainen spektaakkelina,
josta Israelin armeija tällä hetkellä on tavattoman huolestunut ja kiinnostunut. He odottavat suursotaa nimellä Gogin sota. Se on heillä tällainen armeijan tavoite, sotapeliskenaario, johon tehdään täydennyksiä ja muutoksia jatkuvasti, miten nuo ympäröivät vallat sitten ovat onnistuneet aseistautumaan tai miten ne liikehtivät. Ja me tämä sukupolvi, me olemme ystävät kalliit siunattu sukupolvi, me olemme nähneet jotain sellaista, jota meidän isovanhempamme eivät voi ne kuvitellakaan. Me olemme nähneet Israelin valtion syntymisen täysin mahdottomissa, ulkopuolisesti katsoen mahdottomissa olosuhteissa. Puolitusin arabivaltioita vastaan korrollinen hakana sotilaita, muutama 10 000 huonosti aseistautunutta. Eihän heidän pitänyt olla kuin vain pisara tuossa valtiossa ja pyyhkäisty sitten meidän. Ei vaikkään niin, sillä herra Sebaot itse sopi heidän puolestaan myös seuraavissa sodissa ja jälleen seuraavissa sodissa. Ja sitten vuonna 1967 he saivat haltuunsa koko tuon vanhan kaupungin, temppelivuoren, Jerusalemin ja ilmoittivat, että me emme lähde täältä enää milloinkaan myös. Tämä Jerusalemin kysymys, se on ollut sellainen kulminaatiopiste, sellainen koetin kivi kaikille arabivaltioille ympärinsä. Ja nyt ne ovat havainneet, että he eivät voi saavuttaa sotilaallista voittoa juutalaisvaltiosta, joten on parempi tehdä heidän kanssaan rauha, ainakin jonkin asteinen diplomaattinen tunnustaminen, jota nyt on tapahtunut puolentusinan valtion kohdalla. Aivan kuten Raamattu on ilmoittanutkin. No vielä on pitkä matka noihin Gogin ja ilmestyskirjan tapahtumiin, mutta suuntaus on selvä. Tästä mä voisin kyllä puhua teille tuonne 12 asti, niin nyt mun on pakko mennä oikeaan aiheeseen, josta tuo laulu oikeastaan herätti minut aivan voimakkaaseen tuntoon, eli mä puhun teille tänne Jeesuksesta. Hänestä ja hänen palustaan ja mitä hän merkitsee tänään meille ja mitä hänen pitäisi merkitä meille ja mitä hän merkitsee tänään juutalaisille ja mitä hänen pitäisi merkitä juutalaisille. Aikaa täytyy varata 6 saakka. Ja joskus tämmöinen pikkuleikki, se on vaan semmoista kevennystä. Tosiasiat on kuitenkin aina faktoja ja niiden puitteissa tässä nyt kyllä edetään. Mitä Jeesus merkitsee tänään juutalaisille? Hänestä kyllä kerrotaan taulukouluissa ja sivuissa. Kyllä hänestä kerrotaan, mutta ei hänestä mainita Kristuksena voideltuna eikä Messiaan. Kun Jeesuksesta puhutaan tänään, hänestä käytetään nasarealaisnimitystä ja hänestä puhutaan velhona, joka vietteli juutalaisia 2000 vuotta sitten uskomaan, että hän on sinusta Messias. Hänestä puhutaan hyvin halveksivaan sävyyn, samoin kuin kaikista hänen uskovista juutalaisuudesta, messianisuuteen kääntyneistä juutalaisista, jotka edelleen säilyttävät useita vanhat testamentillisia tapoja, mutta eivät enää siinä merkityksessä kuin miten niitä, mikä oli vanhan liiton aikana. He eivät halua tänäänkään tunnustaa häntä. Ja se johtuu siitä, että kuten profeetta Jesaja asian ilmaisi, ja jota Jeesus referoi synagogapuheessaan, heillä on peite silmillään, etteivät he näkisi. Heidän korvansa ovat tunnistetut, etteivät he kuulisi, ja heidän sydämensä on peitetty, ettei hän heitä parantaisi. Mistä syystä Jumala on sitten asettanut nämä kaikki kielteiset elementit kansansa kohdalle? Epäilemättä heräs syy, ainakin se tuntuu tavattoman helpolta ajatella näin. He eivät ottaneet häntä vastaan, joka tuli ensin omiensa tykö. Mutta hänen omansa eivät ottaneet häntä vastaan.
joka kääntyi sitten pakanoiden puoleen. Hän antoi kaikille, jotka ottivat hänet vastaan, hän antoi voiman oikeuden tulla Jumalan lapsiksi. Niin kuin Johannes evankeliumissa asian ilmaisee. Messiaanisia juutalaisia on tänään noin 350-400 000 ympäri maailmaa. Eniten heitä on Yhdysvalloissa, mutta ottaen huomioon juutalaisiksi itseään tunnustavan kansan koko määrä noin 16-17 miljoonaa, niin me huomaamme, että messiaanisten luku on marginaalissa. Vain muutama prosentti, 1-2% luokkaa koko suuresta määrästä. Eli heillä on edelleen tuo peite silmillään, vaikka he tietävät, kristityissä länsimaissa he ovat kuulleet Jeesuksesta enemmän kuin milloinkaan aikaisemmin, mutta hän ei kelpaa heille. Hän ei kelvannut aikansa juutalaisille apostolisena aikana, eikä hän valitettavasti kelpaa tänäänkään. Tunnen juutalaisia kovin paljon. Ja minulla on monta hyvää ystävää heidän piirissään. Ja kun me heidän kanssaan, me ollaan monessa palavereissa ja kokouksissa ja hallituksissa oltu samaan aikaan heidän kanssaan tässä vuosikymmenen aikana. Ja kun aina keskustelut kääntyvät jossain kohtaa, joku meno tai tulla matkoilla noista tilaisuuksista, juutalaisten hengelliseen tilaan ja asemaan, miten he itse kokevat, minkälainen heidän asemansa Jumalan edessä on. Kun he uskovat häneen, niin tuntevatko he olevansa pelastettuja? Tuntevatko he olevansa Jumalan hyväksymiä siten, että he voivat laskea sen varaan, että heidän iankaikkinen kohtalonsa, iankaikkinen elämänsä jatkuu Jumalan perheväkellä? Yllättävän niin vastaukset ovat hyvin epämääräisiä. Ja niistä voisi olla se tiivistelmä sanoa, kun sitten olen kysynyt eräältäkin hyvältä ystävältäni, että kun hän sanoi, juu, ilman muuta hän kokee olevansa, että Jumala on heidät hyväksynyt, ilman Jeesusta siis. Ja kun kysyn perusteluja, no sehän on selvää. Me käymme katsomassa sairaita, me pidämme juhlapyhät, sapatin, kosher-säännökset, eikö siinä jo riitä? No sitten kun esitän iholle menevän kysymyksen, entä teidän syntinne? Oletteko te synnittömiä? Elättekö te täysin puhtaana kaikista synnistä? Vastaus on, että no eipä tietenkään. Mutta kun meidän hyvät tekomme, kaikki mitä me teemme, sitten aletaan luettelemaan näitä, lasketaan tähän vaakakuppiin toiselle puolelle, ja sitten meidän syntimme tänne toiselle puolelle, meidän hyvät tekomme painavat enemmän. Profeetta Jesaja kirjoitti tästä omatekoisesta synnin poistamiskampanjasta jo 2700 vuotta sitten. Vaikka pesisit itsesi saippualla, käyttäisit paljon lipeätä, saastaiseksi jää sittenkin sinun syntisi minun edessäni, sanoi Herra. Ei ihminen voi pelastaa itse itseään, ei hän voi tehdä jotakin sellaista, jonka Jumala katsoisi niin arvokkaaksi omatekoisena työnään, että se vapauttaisi hänet iankaikkiseen elämään. Ei enää uuden liiton aikana. Siksi evankeliumin julistaminen juutalaisille, sen pitää olla meille aivan yhtä tärkeää kuin evankeliumin julistaminen kenelle muulle tahansa. Tässä salissa on aivan varmasti ihmisiä, joilla on omaisia, sukulaisia, tuttavia, työtovereita, joille et ole vielä kertonut evankeliumia, hyvää sanomaa Kristuksessa, pelastussanomaa, ainoaa tietä
ihan kaikki sen elämään Jumalan yhteydessä. Jos olen väärässä, niin pyydän nöyrimmin anteeksi. Mutta tekisi mieli sanoa, että varmasti niitä löytyy. Siis evankeliumi on se meidän kristityön kaikkein tärkein asia pitää esiin. Niin muille, kaikille muille, mutta myös juutalaisille. Eivät ole sen vuoksi etuoikeutetussa asemassa, että he ovat antaneet meille Raamatun ja Raamatun kirjoittaa todella yhtä lukunottamatta juutalaisia, vaan siksi, että pelastussanoma on heille aivan yhtä suuren korkean kynnyksen takana kuin se on kenelle tahansa muuttunut. He itse ajattelevat asiasta täysin toisin. He ajattelevat, että he pelastuvat siksi, että he ovat juutalaisia, Jumala on tehnyt heidän kanssaan liiton. Ja nämä kristityt puolestaan, no ehkä nekin jollain tavalla pelastuu sen oman Kristuksensa kautta, jos he kyllä hänen ihan palavasti uskovat. Näin juutalainen ajattelee meistä. Ei se ole mitään kovin korkealentoisia ajatuksia, mitä ne meidän suuntaamme ovat. Ei ole olemassa tällaista juutalaisille tarkoitettua oikotietä ohitse Kristuksen. Ei ole olemassa kuin se yksi ainoa tie, josta Jeesus itse mainitsi. Juutalaisena syntynyt Jeesus itse mainitsi aikansa juutalaisille, ei kukaan tule isän tykö paitsi minun kauttani. Ei ole olemassa mikään sellaista oikotietä onnea. Ei ole ylipäänsäkään olemassa mitään muuta tietä. Siksi tämän päivän evankeliumi täytyy terävöityä ja vielä enemmän terävöityä. Tämän päivän evankeliumi on jäänyt, ei tietenkään täällä Pankanpään vapaaseurakunnassa, mutta laajemmin ottaen, kun me vaimoni kanssa kierrämme satoja seurakuntia, niin väistämättä jää sellainen mielikuva evankeliumista, kun sitä voimakkaasti sanotaan seurakunnissa, kaikki ovat samaa mieltä, kyllä juuri näin, ja sitten kun mennään ovesta ulos, ei enää muisteta, mitä se pappi puhuu. Ja ainakaan evankeliumin levittäminen fyysisenä työnä, sanomana, siinä pappeustehtävänä, joka meille jokaiselle on oikeutettu, se on jäämässä hyvin, hyvin, sanoisinko, marginaalin ryhmän tehtäväksi. Mä olen itse kauhean huono evankelista, mutta ihan, että tiedätte vaan. En mä ketään syyttämään, katson peiliin. Mutta Jumala onkin siksi pistänyt mulle tämän Israel-asian sydäntäni lähelle. Koska mä olen niin huono kertomaan Jeesuksesta. On tilanteita, että pitäisi kertoa jotain ja sanoa jotain, mutta jostain syystä sun menee vaan tuppoon. Vaikka muuten mä puhua päältä tänne ihan liikaankin. Mutta me ollaan kaikki erilaisia, eikä voi toimia toistamme siitä näistä asioista tuomita. Mutta tosiasia on, että tällä hetkellä, aivan kuin tässä alussa todettiin tuon Päivi Räsäsen kohdalla, niin evankeliumia ei julisteta enää meidän kansankirkossamme. He ovat kääntäneet evankeliumin levittämisen toisarvoiseksi seikaksi, että kaikki pelastuu ovat Jumalan lapsia, jotka on kerran jo kastettu. No minutkin on kastettu kahdesti, minkä takia se toisen kerran. Sen takia, että mä tiedän, minkä takia mut on kastettu toisen kerran. Siksi he eivät voi kuulostaa Päivi Räsästä, nämä meidän rakkaat piispamme ja arkkipiispa. Koska he itse ajavat täsmälleen tuolta samaa politiikkaa. He ajavat näitä Raamatun vastaisia avoliittokäsityksiä, jotka on niin kymmenin kertoin Raamatussa kirkkaasti ja selkeästi kumottu. Sellaiset eivät yksinkertaisesti sovi. Jos joku tulee tämän perustalle sitten haastamaan taas Raija Toiviaisen eteen, niin tervetuloa vaan. Mutta asiat on todellakin näin. Päivi Räsänen ei tehnyt muuta kuin puolusti uskonnonvapaus maassa, uskonnonvapautta, oikeutta lukea Raamattua. Se ei kelpaa tänään meidän arvoille kirkkoajallemme, koska he ovat itse sitä mieltä, että näin täytyykin tapahtua. Tämä evankeliumi on
vuosikymmenien saatossa, sanoisiko sen levittäminen sellaisena alkuperäisenä kuin me kaikki sen silloin, kun tulimme uskoon, koimme, sellaisena ensirakkauden hedelmänä, niin se on ehkä laimentunut tai oikeastaan kokenut jonkinlaista inflaatiota. Emme ole enää niin palaavia kulkemaan teille ja torilla ja kertomaan ihmisille Kristuksesta. Ei se kaikille edes sovikaan, mutta ei heitäkään enää juuri näe. Johtuuko se siitä, että sanoma on jollain tavalla muuttanut muotoaan? Ei se ole muuttanut. Evankeliumin sanoma on aivan yhtä terävä kuin se oli 2000 vuotta sitten, kun se kirjoitettiin ylös. Se on muuttanut eikä laimentunut yhtään mihinkään. Jeesus itse oli aikansa mustavalkoisin julistaja. Hän ei antanut tuumaakaan periksi missään kohdalla. Kun hän oli Kaifaksen edessä ennen Kolkataa, niin Kaifas kun ei enää muuta voinut, syytteet olivat mahdottomia, ne olivat vääriä syytöksiä. Hän ei voinut enää kuin kysyä syytetyltä, eli vaatia syytettyä todistamaan omasta puolestaan, joka oli täysin juutalaisen lain vastaista. Hän kysyi, oletko sinä sen ylistetty poika? Jeesus ei väistänyt tuumaakaan, vaikka tiesi, mitä oli edessä. Hän sanoi, että sinäpä sen sanoit. Minä olin. Hän käytti Jumalan lausumatonta nimeä, jota Kaifas ei puolestaan käyttänyt. Tämä on aivan yhtä terävää, yhtä aukotonta, yhtä voimakasta täytyy olla evankeliumin julistaminen tänäänkin. Kun tuolta Jumala katselee meitä onnettomia poloisia tuolta taivasta käsin, hän näkee kahdenlaisia ihmisiä. Hän näkee ensinnäkin ne Kristuksessa kuolleet ja vanhurskautetut, jotka vielä odottavat ylösnousemustaan, jotka ovat menossa ja tulossa taivaan kotiin, ja sen vastapainona se suuri joukko, josta myös Jeesus kertoi Luukkaan rikas mies Lasarus -vertauksessaan, joka on menossa ja odottamassa iankaikkista kohtaloaan toisessa olosuhteessa, siis ei taivaassa, vaan kadotuksessa. Ja meidät elossa olevista hän näkee myöskin vain kahdenlaisina ihmisinä. Ne, jotka ovat elämänsä aikana ottaneet Jeesuksen vastaan, ja ne toiset, jotka eivät ole. Ei ole olemassa siinä välissä kulkevaa tällaista kultaista keskitietä, jossa joku voi sanoa, että en halua kuulua kumpaakaan noihin laitaan. Mä kulken tässä eteenpäin tätä kultaista keskitietä omalla uskollani. Ja mä tulen omalla uskollani autuaksi. Yrammatulleta sellaista. Usko Jeesukseen tekee ihmisistä autuaan, vaan uskautetun. Ei hänen oma uskonsa tai uskottavuunsa. Ei ole olemassa muita teitä vaihtoehtoja. Siksi me kristityt, jotka olemme saaneet tämän pappeustehtävän, meidän tulee nyt pitää se kirkkaana soihtuna elämässämme. Mä painotan sitä, sillä me olemme liikkumassa kohti, en osaa sanoa vauhtia, mutta kovalla vauhdilla kuitenkin kohti lopun aikoihin liittyviä tapahtumia. Se on todellakin, jos katsotaan iankaikkisuusjanaa, niin nämä viimeiset vuodet ovat ajanko Eiffel-tornin painannut sinä ylöspäin kohti lopun aikojen vielä toteutumattomia profetioita. Silti en lähde ketään tästä pelottelemaan, että maailmanloppu tulee ensi viikolla tai yli huomenna tai aikaisemminkin. Vielä on tavattoman paljon profetioita, joiden täytyy toteutua, mutta näiden vauhti toteutumista nähden on kiihtynyt kiihtymistään viime vuosien aikana. Erikoisesti tämä Messias-buumi
näkyy tällä hetkellä Israelissa. Siis ei Jeesus-buumi, vaan Messias-buumi. Seuraan heitä hyvin tarkkaan päivittäin ja tavallaan pysyn koko ajan siinä ajan hermolla. Tämä vuosi, joka nyt alkoi vajaviikko sitten, eli viime tiistaina 5.7.82, joka on myös, niin kuin te hyvin tiedätte, se on riemuvuosi, smitta, semitta. Siihen oli latautunut tuohon Rosh-Hashana päivään 6.7. syyskuuta. Siellä oli latautunut tavattoman voimakkaita messiaanisia jännitteitä. Sillä vain muutamia kuukausia sitten eräs tunnetuimmista rabbeistaan oli kohdannut Messiaan. Messias oli ilmestynyt hänelle ja hän oli tästä aivan varma. Hän ei kylläkään kertonut, minkä näköinen Messias oli. Olikohan pieni lapsi, olikohan aikuinen mies, sitä hän ei sanonut. Mutta hän mielestään tunnisti tuon hahmon, joka hänelle ilmestyi ja kertoi olevansa Messias. Ja ilmestyy tuolloin puolisen vuotta sitten. Hän lupasi ilmestyä ensimmäisenä päivänä tätä uutta vuotta. Eli hänen olisi pitänyt ilmestyä jo viime tiistaina keskiviikkona viimeistään. No näin ei tapahtunut. No hän pisti sitten takaporttiin, oli pistänyt. Ja hän katoaa sitten, kun hän on ensin näyttäytynyt teille juutalaisille. Hän katoaa sitten ja tulee vuoden kuluttua täsmälleen saman ajankohtaan uudelleen takaisin. Tällaiset messiasodotukset ja niihin liittyvät tietynlaiset profeetalliset suvussa tai sitateissa näy. Ne hallitsevat tämän päivän ortodoksin juutalaisten elämän. Ja he luottavat niihin sokeasti. Ja jos eivät ne toteudukaan, niin he menivät aina puun taakse piiloon ja toteavat, että hän ei voinutkaan vielä ilmestyä meille, koska me emme ole kansakuntana vielä kypsiä siihen. Me olemme vielä syntisiä. Me emme ole uhranneet tarpeeksi uhrilahjoja. Ystävät, te ymmärrätte, että he kulkevat sitä vanhaa testamentillista polkua. He eivät edes uskalla lukea, eivätkä ainakaan tunnusta sen itselleen sopivaksi Jeremian 31-luvun jakeita 31 ja 32. He eivät tunnista psalmin 2:2, joka on selkeä messiasprofeetia. He eivät Jesaja 5:3 ja kuinka monta kymmentä muuta. Jeremia 31 mainitsee heille, siis näissä samoissa jakeissa 31-32, että aikaan lopulla Jumala on tekevä uuden liiton Israelin heimon ja Juudan heimon kanssa. Ja sitten mainitaan vertailupohjaksi verrokkina, en tee sellaista liittoa, jonka tein heidän isiensä kanssa, kun tartuin heidän käteensä ja vein heidät pois Egyptin maasta. Ja jonka liittoni he ovat rikkoneet. Tähän loppuun lukeminen, tai edes tätäkään luota. Vaikka minä olen ottanut heidät omiksi. Tämä uusi liitto. Me kristityt, uudesti syntyneet Jumalan lapset. Me käytämme sitä. Sillä se on täsmälleen sama sana yhdistelmä, jonka Jeesus antoi ehtoollisen viettoon. Tämä on uusi liitto minun veressäni, niin usein kuin te sitä juotte. Tehkää se minun muistoksi. Se on suora aasin silta vanhasta liitosta uuteen liittoon. Tämä ei kelpaa heille. Ei, koska tämä nasaretilainen, me emme hyväksy häntä messiaanaisena. Joten nyt he saavat Messias näkyneen ilmoituksia, joita Jeesus ei taatusti ole itse antanut. Eihän mainitse missään, että hän tulee tekemään juutalaisten kanssa tällaisen erillissopimuksen ja sitten kristittyjen kanssa toinen sopimus jää voimaan. Ei missään ole tällaista mainittu. Mutta koska Jeesus ei heille kelpaa,
aikansa messiaana, ilmoitettuna messiaana. He kulkevat vielä peitesilmillään, sydämellään, korvillaan, etteivät he näkisi, kuulisi ja ymmärtäisi. Paavali oli tästä murheessaan, kun he kirjoitti roomalaiskirjettä. Luku 11 voitte sieltä lukea hänen murheellista, hänen murhettaan omien sopuunsa. Siksi evankeliumi, se on tänään yhtä voimallinen, se on tänään yhtä tärkeä. Meidän kristittyjen pitää esitellä. Jos mä sanon, että se on vieläkin tärkeämpää tänään kuin 10-15 vuotta sitten, jolloin eivät kaikki asiat ole vielä samassa, sanoisinko asemoituneet samaan kuin tänään. Muistelen 90-lukua, jolloin kirjoitin ensimmäisen teokseni, sen nimi oli Petoraportti antikristuksesta, 1998, jossa en profetoinut, vaan kerroin tästä näystäni, että minun näkemykseni, huolestuttava näkemykseni on, että evankeliumin levittämisen into seurakunnissa tulee laimenemaan, ehkä väljehtymään. Se ei enää tule olemaan sitä samaa ensirakkauden evankeliumia, jota se oli silloin, kun me tultiin uskoon. Kun itse tulin 50 vuotta sitten uskoon, muistelen sitä aikaa, kun me ahmin Raamattua. Se oli aivan kuin joku aarreaitta. Sieltä löytyi jatkuvasti uutta ja uutta ja uutta, ja löytyi muuten vieläkin. Ei ollut kokousta, jos vain oli mahdollista mennä, että ne olisi mennyt. Ja tuntui niin luonnolliselta, kun koko olemus oli täyttynyt siitä pelastumisen riemusta, että oli helppo puhua seuran Jeesuksesta. Nyt se on ollut jostain syystä vaikeampaa, siksi mä katson mielellään tästä peiliä, kun mä puhun näistä asioista. Tunnistan itseäni enemmän kuin muita. Evankeliumin sanoma on pyritty järjestelmällisesti, ei sen oman sanomansa sisältä, vaan sen ulkopuolelta laimentamaan. Aivan pikkuriikkisen kerrallaan. Ei sielun vihollinen tule tänne meidän keskuuteemme, kulje tuolla katuja pitkin isot banderollit edessä, että täältä tulee eksytys, että tiedätte. Ei, vaan se tulee aivan toista kautta. Se tulee aivan pienillä vaatimattomalla, jopa sillä puolin hyväksyttävillä kysymyksillä, onko Jumala todella sanonut. Ja kun ajatellaan jotakin lainsäädännön kohtaa, joka viittaa, niin sen voisihan tuossa vähän antaa periksi. Sen jälkeen se tulee uuden vastaavanlaisen tapahtuman kanssa. Taas mennään pikkusen eteenpäin, vähän eteenpäin kerrastaan, kunnes pikkusorvesta on viety jo, että ollaan edetty koko käteen. Evankeliumin sanomasta on tehty sellainen yleishumanitäärinen asia, joka nyt ei sellaisenaan välttämättä ole niin vakavasti otettava. On paljon parempaa, paljon kivempää kulkea ihmisten rinnalla, niin kuin eräs kansankirkon lähettiläs pariskunta, jotka olivat kaikki olisi vielä homoja kumpikin, anteeksi nyt vaan, että on tällaista ilmaisua, jotta kun heistä tiedusteltiin, että lähettänyt lähetyskentältä tuonne, niin mikä teidän tavoitteena on? No emme me nyt lähde ketään sinne käännyttämään, ei ollenkaan. Me mennään kulkemaan heidän vierellään. Kyllä varmasti ihmiset tarvitsevat myös vierellä kulkijaa, kuuntelijaa, puolestaan rukoilijaa. Mutta kun puhutaan evankeliumista lähetyskäskyn puitteissa, niin sanoma Kristuksesta ei saa milloinkaan väljähtyä eikä olla taka-alaa. Apostoli Pietari mainitsi
tästä, että kun me toimimme Kristuksen lähettiläinä, me joudutamme tuon päivän ilmaantumista. Eli sen käänteinen puoli on, mitä vaimeampi Kristuksen maanpäällinen seurakunta on, sen kauemmaksi siirtyvät lopun aikojen tapahtumat. Siis me olemme tavallaan pystyneet manipuloimaan näitä asioita, passivoitumaan evankeliumin kannalta, sen levittämisen kannalta, jolloin Jumalan suunnitelmat, jolloin pakanoiden täysin luku ei pääse tulemaan sisälle, se voisi näinkin ajatella. Ei se kyllä näin ole, kyllä Jumala on itse määritellyt nämä asiat tarkemmin. Jos hän ei käytä meitä, hän käyttää jotakin toista. Hänellä on kyllä oma kanavansa. Olen joskus sanonut ja sanon sen vieläkin omalta kohdaltani, mä en koskaan pyrkinyt työhön, tähän Esa-työhön. Toki Jerusalem temppelivuoden asiat, juutalaisuus ja juutalaisten tehtävä myös eskatologisten tapahtumien janassa on ollut aina mulle tärkeä, mutta mä en ole koskaan halunnut tällaisesta tavallaan Esa-asiantuntijaksi, joksi mut on nyt leimattu tai on leimautunut sellaiseksi. Mä olen sydämeltäni ollut evankelista ja mun pääsääntöinen, pääasiallinen tutkimustyöni on keskittynyt armon lahjoihin ja pyhäinen toimintaan. Sitten Jumala yhtäkkiä ottaa niskasta kiinni ja sanoi, että ei kun sä teet nyt tuota työtä. Hups. Ja sillä työllä tässä on ollut 25 vuotta, 26 vuotta pian. Olen kokenut Jumalan suurta huolenpitoa, siunausta, ohjausta ja varjelusta tässä tehtävässä. Eli hän katsoi, että se, miksi minä itse kuvittelin, ajattelin, että se kuuluisi mulle ja sopisi mulle parhaiten, Jumala ei ollut asiasta samaa mieltä ollenkaan. Siksi meidän on hyvä aina kuunnella sitä Jumalan mielipiteitä, hänen ääntään, mitä hän on ajatellut meidän tehtävämme. Sillä jokaisella meistä, ihan jokaisella uudesti syntyneellä Jumalan lapsella on Jumalalla on varattuna jokin tehtävä. Sen ei tarvitse välttämättä olla aina se kaikkein upein voimatekojen ja sairaiden parantaja ja tällainen, josta me kuvittelemme, että me saamme myös kansansuosiota. Hänellä voi olla paljon vaatimattomampia, mutta kuitenkin aivan yhtä tärkeitä tehtäviä tämä kokonaisuus huomioon. Siksi seurakuntien tulee eheytyä. Niiden tulee toimia harmonisessa tasapainossa, rukoilla toinen toistensa puolesta, antaa anteeksi, jos on, ja ainahan näitä on näitä sanomisia, kun on seurakunnissakin, ja pyrkiä osoittautumaan sellaisiksi, että meistä näkyisi ulospäin se, että me olemme Jumalan lapsia. Siitä meille tunnetaan, että me rakastamme toinen toisiamme. Ja yhtä varmasti meidät voidaan jättää siitä tunnistamatta, jos seurakunnat riitelevät keskenään, eivätkä pysty toimimaan sellaisessa harmoniassa tasapainossa, johon Jumala on tarkoittanut. Eräs tällainen asia, joka tässä mun uudessa kirjassani on, sanoisin, pääpainoa, mutta hyvin voimakkaasti on juuri kysymys yhdessä lukukappaleessa, kun ihmisen poika tulee, löytäneekö hän uskoa maanpäältä. Jeesus oli asiasta hyvin huolissaan Luukasta olemisessa evankeliumissa. Kun hän palaa, löytäneekö hän uskoa maanpäältä? Sen käänteisenä puolena on tietysti jo lohdullinen viesti siitä, että seurakunta ei ainakaan ole täällä silloin, kun hän palaa, vaan se tulee hänen kanssaan. Koska hänen seurakunta, jos olisi täällä maan päällä hänen palatessaan, niin kyllähän silloin uskoa löytäisi täältä. Mutta joka tapauksessa suuntaus, joka on suurissa kansankirkoissa, laitoskirkoissa tällä hetkellä menossa, on huolestuttavan selkeästi suuntautunut
siihen, että evoluutio on Jumala. Jumala toki on mahdollisesti ollut se, joka on painanut nappia ja saanut aikaan tämän Big Bangin eli alkuräjäyksen. Mutta siitä eteenpäin evoluutio on ottanut kaiken luojan tehtävän, elämän ylläpitämisen, kehittämisen ja sitten tullaan pikkuhiljaa tähän apinoin ja sitten sieltä ihmisen. Tämä on hyvin yleinen kansainvälinen trendi tällä hetkellä. Viime toukokuussa katolisen kirkon suuri oppilaitos julkaisi artikkelin heidän suurissa lehdissään, joita miljardit tolkulaa vielä ympäri maailmaa, jossa todella todettiin tämä kehityssuunta. Ja kristityt fundamentalistit, joita minäkin edustan, ovat väärässä, niin kuvittelevat, että on vain yksi ainoa luoja Jumala. Evoluutio on kehittänyt ihmisen ensin jostain täysin olemattomasta alkulimasta apinaksi ja sitten apinasta ihmiseksi. Minun raamattuni sanoo, että Jumala loi ihmisen kuvakseen, omaksi kuvakseen. Hän heidät loi. Evoluutio on ottanut luojan aseman ihmiskunnassa. Sitä on tehty se elämän ylläpitäjä, luoja ja kaiken inhimillisen ylläpitäjä. Tämä on valitettavaa, mutta tämä Jeesus ennakoi jo 2000 vuotta sitten tuossa maininnassa. Jotkut ovat kritisoineet, minäkin erään välillisesti erään ystäväni kautta, että oppi kolmesta Jumala tai kolminaisuus oppi sellaisena, se on mahdotonta. Se on käytännössä on mahdotonta ajatella, että kolme voisi olla yksi tai yksi voisi olla kolme. Ensinnäkin sitten vedotaan tähän, että Raamattu sanoo, että Herra Jumala on yksi. No, hebrealainen sana yhden sanotaan, yksi on ehad, joka tarkoittaa eri osista koottuvaa yhteyttä. Mutta sen selittäminen on tietysti ihmisen, joka ei halua ymmärtää yhtään mistään, yhtään mitään, niin se on vaikeaa. Mutta Raamatun koko Vanhan testamentin tekstipuoli ja eri Jumalan kuvaukset Jumalasta Herran enkelinä ja hänestä, joka toi Israelin kansan pois Egyptistä, puhuvat selkeää kieltään siitä, että toimiva Jumala, Herran enkelin ja monella muulla nimellä oli meidän vapahtajamme Jeesus Kristus jumaluuden toisena persoonana koko Vanhan testamentin ajan. Itse asiassa, kun se on iso osa mun kirjaani myöskin, itse asiassa kolminaisuutta ei puolusteta millään tavalla Raamatussa. Se todetaan itsestäänselvyytenä. Se on oikeastaan, kun itse kaalasin läpi rabbinistista kirjallisuutta, zohar-kirjallisuutta, se on siellä niin itsestäänselvänä, ettei sitä sen koommin tarvitse puolustella. Heille se on minkälainen kysymys. He ymmärsivät, että Jumalalla on kolme ilmenemismuotoa. Zohar-kirjallisuus mainitsi hyvin selvästi, että jumaluuden toisen persoonan Messian täytyy sovittaa ihmiskunnan synnit ristillä. Mutta meille nämä eivät ole taltioituneet meidän Raamattuun, eikä oppikirjoihin tässä muodossa, mikä on myös hieman valitettavaa. Kun te luette Raamatusta, näin sanoo Herra, Herra, mä katson hebrealaista Raamatusta, siellä lukee, näin sanoo Adonai ja Elohim, eli Jumala ja Poika. Näitä toistuu siellä lukemattomia kertoja. Olen ottanut niitä tuohon kirjan mukaan juuri siksi, että se antaa meille aivan toisenlaista kuvaa ja toisolle se näköalan Messian toiminnasta Vanhan testamentin puolella. Uudessa testamentissa me näimme hänet. Hän alensi itsensä, tuli ihmisen kaltaiseksi. Ja kun hän otettiin taivaaseen, hän ylensi itsensä jälleen siihen asemaan, joka hänellä oli jo ennen aikojen alkua. Ja hänessä on luotu koko tämä universumi, kaikki mitä yleensä on luotu.
Nämä ovat olleet vanhan testamentin kirjoittajille täysin itsestäänselviä asioita. Ja silti meillä täällä on ryhmittymiä, jotka katsovat Jeesuksen olevan vain arkkienkeli Miikkaa tai joku muu. Muun muassa Jehovan todistajille tämä on itsestäänselvyys tässä muodossa. Ja jopa jotkut kristitytkin uskaltavat epäillä, että ei asiat voi edetä sillä tavalla. Ensin on Jumala, sitten on kakkosaskelmalla on poika ja kolmannella pyhä henki. Ei. Nämä kaikki ovat yhtä ja sama Herran henki. Voi että. Mä joskus puhun asioista, mistä mun ei välttämättä pitänyt mennä tulevan esille. Psalmi 102. Anteeksi, sanalasku 34. Salomon eräs mietelause, joka kuvastaa 3000 sitten ollut selkeä ajattelua kolminaisuudesta. Kuka on noussut taivaaseen ja astunut sieltä alas? Kuka on koonnut kourinsa tuulen? Kuka on kääntänyt vedet viitan sisään? Kuka on asettanut kohdalleen kaikki maan ääret? Mikä on hänen nimensä ja mikä hänen poikansa nimi, sinähän sen tiedät? Ei se ollut mitenkään epäselvyyttä eikä vaikeasti ymmärrettävää Vanhan testamentin aikana. Siitä on tullut vaikeaksi ymmärrettävä siksi, että meidän Raamatun kääntäjämme eivät ole ottaneet Jumalan oikeita nimiä. Usein siellä mainitaan toki El Shaddai, mainitaan Herra Sebaot ja niin edelleen. Mutta näissä messiaanissa ja Raamatun käännöksissä mainitaan aina Jahve, Jehovah. Siellä mainitaan Adonai, mainitaan Elohim. Elohim, joka tarkoittaa muuten enemmän kuin kaksi. Mainitaan Herra Sebaot siis ja El Shaddai ja puhutaan Sekiinasta Jumalan kirkkaudesta. Nämä asiat on ollut Vanhassa testamentissa heidän kirjoittajien mielessä täysin itsestäänselvyyksinä. Ja meidän kääntäjämme ovat jostain käsittämättömästä ujouudesta jättäneet niitä noteraamatta, vaan ovat vaan pistäneet sinne Herra peräkkäin. Ja se koostuu ruotsalaisessa englanninkielisessä käännöksessä kaikessa. Meidän on hyvä ymmärtää näitäkin asioita. Ne antavat Raamatulle aivan uudenlaista sisältöä. Kun me ymmärrämme, että tässähän puhuu isä ja tässä puhuu poika. Jumala sanoo, että kukaan ei voi nähdä hänen kasvojen jälleen eloa. Ja kuitenkin todetaan 10 kertoja Raamatussa, että ihmiset ovat keskustelleet kasvosta kasvoihin Jumalan kanssa. Silloin kysymyksessä on ollut poika. Poika keskustelee, kyllä. Isä on sanonut, että hänen kasvojen ei näe. Poika keskustelee Abrahamin kanssa Sodoman ja Gomorran kohtalosta. Ilmestyi Diedonille, Jaakobille, Haagarille. Monta näitä on, kuinka monta näitä tapahtunut. Meidän sisäistäminen olisi paljon helpompaa, jos käytettäisiin Jumalan ja pojan oikeaa nimiä Raamatussa. Niin se antaisi sellaista valtavan upeaa hienoa. Oikeastaan tässä oli ne aiheet, joita mä ajattelin teistä puhua, mutta nyt toi kello näyttää sitä, että mä olen tässä vähän liipäkin puhunut. Olette noussut tämän hieman varmaan hajanaisen puheenvuoron koosteen sisältä jotain kysymyksiä. Kyllähän siellä mainitaan monessa kohtaa ruohakodissa kyllä. Ei tässä kohtaa ei mainita, että hän on osallistunut keskusteluihin. Mainitaan kylläkin, että Herra on henki. En voi välttämättä lähteä analysoimaan, kun Jumala itse vai Jumalan henki ja poika. Tässä kohdassa niin jätän pikkusen tulkinnan varaa. En lähde etenemään ollenkaan pidemmälle kuin mitä on lupa edetä. Mutta nämä on kyllä. Sitten hankitte itsellemme hebreankielisen tai hebrean englannin raamatun, joka on siis messiaanisten tekemä, niin te huomaatte näitä suunnattoman paljon näitä samoja asioita.
Kyllä arabimaissa on tullut paljon messiaanisia. Itse asiassa IRTV pitää näistä enemminkin, koska he evankelioivat netin kautta, internetin kautta. Ja heille palautetta, heillä on tullut siis miljoonia palautteita näistä uskontulaisista. Kyllä tämä pitää paikkansa. Ja samoin on rabbien keskuudessa on tullut myöskin näitä sanotaan piilouskovia. Ne eivät oikein uskalla antaa nimiä julkisuuteen, koska tämänkin päivän juutalaisuudessa asema on sellainen asia on niin, että heidät verotetaan kyllä, jos rabbi ilmoittaa, että hän uskoo Jeesukseen nasaretilaiseen messiaan, hänet kyllä potkitaan synagogasta pois. Arabimaissa puolestaan se on vielä voimakkaampi, jos ilmoittaa kääntyneensä ja uskoo siis Jeesukseen nasaretilaiseen, niin se tarkoittaa silloin, että syyllistyy Muhammedin pilkkaamiseen. Joka on automaattisesti aina tarkoittaa sitä, että ihminen lyö enää 30%. Se on niin kuin heillä suljetaan yhteiskunnasta välittömästi pois. Et nämä on sellaisia asioita, joissa islam on sitonut kannattajansa niin tiukasti kiinni, että oikeastaan puhutaan lähinnä siis kuoleman pelosta, jos lähtee julkisesti ilmoittautumaan tunnustautumaan messiaaniseksi. Talibanien kohdalla tilanne on aivan samanlainen. Me katsotaan siellä nyt heitäkin. Tulee viestejä, että he ovat suhtautuvat maltillisesti nyt näihin kansalaisiinsa. Ja tosiasia on kyllä aivan toisenlainen. Talibanit noudattavat Miekan suuraa, se on heidän oppisuuransa, joka on äärimmäisen julma. Siis oikeastaan se on ehdoton se suvaita minkälaisia poikkeamia ja Muhammedin antamista käskyistä. Ja se on heille tällainen niin kuin oppisuunta numero yksi. Kaiken erikoisinta on Talibaneissa, että he ovat Pataneja, joka on Pakistanin puolella myöskin. He ovat Manassan ja Ehranin jälkeläisiä. Vielä 100 vuotta sitten siellä esiintyi joka puolella juutalaisia nimiä. Ja heillä on edelleenkin juutalaiset tavat ja ympärileikkaa 8 päivää siinä. Heillä on samat kossesäännökset kuin on juutalaisilla. Ja kuitenkin he ovat muslimeja ääri sellaisia. Eli kun islam otti yli, niin sen jälkeen juutalaisuus tuli kirosanaksi. Ystävät kalliit, mä tiedän, että minä en ole pystynyt teille nyt selvittämään koko Lähi- ja Keski-Idän problematiikkaa, enkä eskatologiaa, en Jeesuksen tulemukseen liittyviä asioita näin lyhyessä ajassa, enkä tiedä pystyisi niitä ollenkaan. Mutta jotakin teillä on kyllä siellä sydämessä on kokoessa jäänyt mietityttämään, mutta ette uskalla tehdä, että on huono kysymys, että tekee itseasiassa naukalaiseksi. Ei ole olemassa huonoja kysymyksiä, on vain huonoja vastauksia. Yleensä mä voin vastata kahdella tavalla, että joko mä en tiedä tai sitten vastaan siihen kun asian ymmärrän. Aika paljon te saatte kyllä noista mun teoksistani apua, kun mitä jaksatte lukea. Ne ovat Suomen parasta englannista luettavaa. Eikö se vaatimattomista? Ihan totta. Vuonna 2009 tehtiin tällainen TV-Seskan puolesta tämmöinen katsojakysely, Suomen paras englannin kirjailija. Ja sitä titteliä vieläkin kannan, koska sen jälkeen ei ole tehty uutta vastaavaa tällaista kallokyselyä. Mutta se, että minkä teitä pyydän, että panisitte mieleen, mitä mä oon teille koittanut puhua, sen asiat ovat äärettömän tärkeitä. Siunatkaa Israelia, älkää kaikkea mitä he tekee aloituksena ja toimii paljolta väärin. Ja heidät on pantu kiinni vielä, niin se vakuuttaa. Rukoilkaa rauhaa Jerusalemille, siellä se on Jumalan tahto. Siunatkaa, älkää kerro. Eläkää rauhassa toistenne kanssa. Ja pitäkää esillä evankeliumia. Se on se maailman kaikkein paras sanoma ihmisille. Tämä tietää, missä ei viettää jatkoa. Mä en tiedä, että mä en Oskarin seuraava ohjelma ja mitä hän ajattelee, mutta mä pyytäisin teitä hetkeksi nousemaan ylös ja yhtymään kanssani siunamaan Israelia täällä Aaronin siunauksen nimellä. Mä haluan painottaa teille yhden asian siinä siunauksessa.
Siinä käytetään sanaa Herra kirkastakoon kasvonsa. Tämä sana kirkastakoon merkitsee hebreaksi, että sen alkuperäinen ajatus on, että Messiaan kasvot kirkastuisivat Israelin kansalle. Se on sen syvin olemus. Ja kun ajatellaan, että Jumalan tahto on, että Messiaan kasvot kirkastuisivat hänen kansalleen, niin me ymmärrämme, kuinka valtavasta asiasta on kysymys. Herra, siunatkoon sinua, Israel, ja varjelkoon sinua. Herra, kirkastakoon kasvonsa sinulle, ja olkoon sinulle armoinen. Herra, kääntäköön kasvonsa sinun puoleesi, ja antakoon sinulle rauha. Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Aamen.